tietysti se tärkeä kysymys on, että mitä on syytä ottaa huomioon, kun on hankkimassa latauslaitetta kotiin? No, kyllä se niin kuin tärkeintä on, että on sitä sähköä saatavilla. No, entä sitten auto versus sitten laturi ja niiden niin kuin yhteensovittaminen, niin mitä kannattaa niin kuin puolin ja toisin ottaa huomioon sitten tiettyjen autojen kanssa? No, mun mielestä kotilatauksessa se auto ei ole niin merkityksellinen kuin esimerkiksi tien päällä pikalatauksessa. Autoantti Lindberg, KaarTV, tervehdys. Varmasti pistit merkille, että vuonna 2022 myytiin sähköautoja enemmän kuin koskaan. Ja kaikki ennusteet viittaa siihen, että myös tänä vuonna 2023 sähköautojen myynti jatkuu vahvana. Ja ladattuja hybridejäkin myydään, vaikka niiden kasvu pysähtyy vuonna 2022. Mielenkiintoista seurata, että tuleeko sitä kasvua vielä 2023. Mutta yhteinen tekijä sekä sähköautoilussa että sitten ladattavissa hybridissä on se lataaminen. Sähköauto on tietysti ihan kriittinen, koska jos et lataa, niin et aja minnekään. Se on pakko ladata. No, yksinkertaisin helpoin tapa ladata auto on ladata sitä kotona, omassa pihassa tai omassa tallissa. Näin se menee, ja mä sanon sillä tavalla, että vaikka mä olen tässä nyt Tesla Model 3 käyttötestiä 11 kuukautta tehnyt, kohta 30 000 kilometriä ajanut kyseisellä autolla, ja teen sitä testiä ihan tarkoituksella ilman mitään paikkaa, ilman mitään kotilatausmahdollisuutta, olisi mahdollisuus omaan talliin vuokrata tai omasta tallista vuokrata sellainen paikka, jossa on sähköpistoke, mutta on todennut, että haluan ne kokemukset tuosta kadunvarsimeiningistä. Ja okei, se toimii. Mä voin aina tehdä siellä laturilla, jos mä ruvetaan sinne odottelemaan, niin töitä tai sitten mä voin lähteä lenkille. Mutta fakta on se, että aivan mielettömän paljon helpompaa ja kivempaa on se sähköauto ollut tai ladattavan hybridin hyödyntäminen niin, että sä lataat siellä kotona. No, Niko, lähdetään liikkeelle siitä, että kerro ihan alkuun, että kuka olet ja kerro sitten, että mitä EV-asema myy. Mä oon tosiaan EV-aseman yrittäjä. Ollaan perheyritys Pohjois-Pohjanmaalta Jäälistä. Vaimo on toinen osakas siinä. Ja meidän pääasiallinen tuoteryhmä on latausasemat. Kaikki kotilataukseen liittyvä. Sähkölatauskaapelit, adapterit, kaikki tämmönen. Ja ei olla pelkästään verkkokauppa. Tämmöltä löytyy asennuspalvelut. Sitten halutaan muutakin profiloitua tässä asiakaspalvelussa, että meiltä löytyy chattia, sitten löytyy tämmöistä asiantuntija-artikkelia, sitten ollaan aktiivisia somessa. Ja kaikin puolin, niin kuin autosta näkyy, niin halutaan olla vähän tämmöinen näyttävämpi ja erilainen verkkokauppa. No, on ihan kiva tulla tää sisätiloihin ja lähteä kohti laturia. Kyllä. Ajelemaan ja jutella. Tässä oli sen verran tuulinen päivä. Joo. Mut kerroppas vähän siitä niin kuin historiasta, että mikä sai aikanaan perustamaan sitten tämmöisen yrityksen? No joo, tästähän saisi varmaan useampi osa se sarja, jos käytäisi tuota koko tarina alusta loppuun, mutta otetaan pitää nyt lyhyenä tässä, että saataisiin automatkaa aikana tämä käytyä läpi. Tosiaan koulutukselta on autoinsinööri ja no siellä ei paljon sähköautoilua tullut, että meillä oli Toyota Prius, millä pääsi lähimmässä sähköautokokemusta. Ja siitä sitten valmistumisen jälkeen niin siirryin tuohon merkkiliikkeeseen töihin ja se oli sitä aikaa, kun alkoi Bemar i3 tulemaan. Niin siihen on niin kuin myin ensimmäiset latausasemat silloin ja ei kummiskaan silloin niin kuin se kipinä jäänyt siitä, vaan sitten siirtyin vaihtoautoliikkeeseen. Ja siellä kun alkoi sitten niin kuin näkemään sen hybridimurroksen alkuun ja sitten tuli sähköautot, niin siellä niin kuin mulla oli tehtävänä sitten hommata näitä latauskaapeleita ja latauslaitteita yleensäkin, niin siihen aikaan ei saanut oikein mistään, niin tuli mieleen, että tässähän voisi bisneksen paikka olla. Että, ja se jäi vähän niin kuin hautumaan silloin siinä. Ja sitten tuli semmoinen niin sanottu unelmatyö. Pääsin Muonioon autotestausinsinööriksi ja siellä sitten kun mulla oli kokemusta jossakin määrin näistä sähköautoista ja latausasioista, niin meillä sai sitten työparin kanssa siirryttiin vähän niin kuin vetämään semmoista sähköauto- ja autosähköprojektia siinä ja niitä testailtiin. Ja siinä niin kuin näki sen, miten isosti on nyt tulossa sähköautoilu tähän liikenteeseen. Niin siinä niin kuin jäi semmoinen, että nyt voisi olla kohta niin kuin tämmöiselle bisnekselle kysyntää. Ja no siinähän tuli sitten koronat ja kaikki sinä talvena, niin näytti, että meneekö työt alta, että autotehtaat menee kiinni, onko enää autoja, mitä seuraavana talvena testailla. Että niin, ei siinä muuta kuin mä pistin sitten omaa käyttöauton myyntiin ja
ostin sillä EV-aseman ensimmäiset latausasemat ja siitä me on lähdetty varastoa kasvattamaan ja myyntiä lisäämään. Että tämmönen tarina näin lyhykäisyydessään. Tietysti se tärkeä kysymys on, että mitä on syytä ottaa huomioon, kun on hankkimassa latauslaitetta kotiin? No, kyllä se niin kuin tärkeintä on, että on sitä sähköä saatavilla. Eli sehän ei välttämättä ole aina niin helppoa, kun tarvitaan lähtökohtaisesti sulakekaappia, vapaita sulakepaikkoja, sitten sinne tarvii sulakekeskukselta vetää ne sähköt autopaikalle. Niin kyllä se niin kuin tärkeintä siinä on, että löytyy sähköä. Sitähän voidaan myös tutkia, että katsotaan vaikka sähköyhtiöltä kulutustiedot, paljonko sitä reserviä on käytettävissä, että jos tiedetään, mitkä on pääsulakkeet ja mikä on ollut huippukulutus. Ja sitten totta kai sitä lähdetään sitten miettimään, että paljonko voi lataukseen käyttää, tarviiko mahdollisesti kuormahallintaa tai esimerkiksi käyttöetuautoille, tarviiko kulutustietoja tai tämmöisiä. Että se on niin kuin tämmöistä monen asian yhteensovittamista, että mistä saadaan sähköä ja mitä vaatimuksia käyttäjällä on sitten latausaseman kohdalta. No entä sitten auto versus sitten laturi ja niiden niin kuin yhteensovittaminen, niin mitä kannattaa niin kuin puolin ja toisin ottaa huomioon sitten tiettyjen autojen kanssa? No mun mielestä kotilatauksessa se auto ei ole niin merkityksellinen kuin esimerkiksi tien päällä pikalatauksessa, vaan se on niin kuin se ehkä se kolmas. Sitten tärkeintä on se, että paljonko kotona riittää sähköä, sitten että mikä on se latausasema niihin tarpeisiin. Ja sitten kolmantena mun mielestä tulee se auto. Että niissäkin on voi optimoida, että on joitakin autoja, mitkä lataa 22 kilowattia, tai suuri osa on se 11 kilowattia. Ja sitten on myös yksi vaihe latauksella olevia autoja, että ne sitten lataa hitaammin, taikka tarvii erilaisia laitteita, millä pystyy lataamaan, vaikka tämmöistä vaiheet yhdistäviä latausasemia, niin kuin Axel on meillä sitten siinä. Että mutta se ei niin kotilatauksessa ole, koska se auto on yleensä sen yöajan kotipihassa ja se latautuu sen yön ajan. Niin se ei ole, se auton ominaisuudet ei ole niin tärkeitä sitten siinä kokonaisuudessa. Eli laturi on tärkeämpi kuin kotiin sitä valitsee ja tietysti on erilaisia malleja, niin kerrotko vähän sitten, että minkälaisia malleja on olemassa? No joo, niistä mä silleen luokittelisin ne kahteen ryhmään, eli on kiinteät, mitkä tulee sinne kotiin sähköverkkoon kiinteästi asennettavia, ja sitten on liikuteltavia laitteita. Ja sitten nämä ryhmät taas jakautuu periaatteessa kahteen, eli jos ajatellaan ne kotilatausasemat, kiinteät latausasemat, niissä on sitten ne peruslaitteet, mitkä on töpseli kiinni, lataa auton täyteen ja se on sillä selvä. Mutta sitten taas on se toinen ääripää, kun halutaan kuormahallintaa, puhelinsovellusta, ajastuksia, tehosäätöä, vaikka se kulutuksen seuranta, niin silloin taas tarvitaan semmoisia älykkäitä laitteita, missä on näitä eri ominaisuuksia. Ja sama jako on periaatteessa niissä liikuteltavissa laitteissa, että on tämmöinen matkalaite, mikä on voimavirtaan vaikka liitetään ja se lataa auton täyteen. Sitten taas on tämmöinen semmoisia voimavirtalaitteita, mitkä sitten on tavallaan puolikiinteitä. Ne tulee kiinteästi lataus asematyyppisesti jossakin telineessä. Niitä voi käyttää kotona tai sitten liikutella matkaan mukaan. Eli on niin kuin skaala on aika suurta siinä ja ominaisuudet vaihtelee, että välttämättä se ei aina se hinta kerro, että mikä on niin kuin, välttämättä se kallis ei ole aina niin kuin ominaisuuksista laajin, mutta siinä voi olla muita hyviä etuja, että se on tosi iso skaala. Alright, mutta sitten jos pitäisi vielä suositella jotain laitetta, latauslaitetta ja joku katsoja innostuu ja on yhteydessä ja haluaa tietää vielä tarkemmin, niin nyt on paikka sitten kertoa, että mitä suosittelet? No kyllä se tuo monipuolisi on itävaltalainen GoE-sarkeri. Sitä saa 11 kilowattisena, 22 kilowattisena. Sitten saa tämmöinen kiinteästi asennettavan laitteen tai voimavirtapistokkeella. Se on hyväksi todettu, se on voittanut viime vuonna ADAKin testi Saksassa. Ja sitä voi käyttää yksinkertaisena laitteena tai puhelinsovelluksella, missä on näitä ajastuksia, sun muuta ominaisuuksia. Nyt tuli uutena pörssisähkölataus, voit määrittää pörssisähköhinnan, se lataa aina, kun se menee hinnan alle. Ja nyt julkaistiin viime viikolla tuolla Tukholman messuilla kuormahallinta, aurinkosähkölataus siihen. Eli käytännössä niiden, niin kun tulee tässä kevään aikana myynti, niin siinä yhdessä laitteessa on kaikki mahdollinen, mitä voi vaan vaatia.